Lisää filtreiden testailua, koska te rakastatte sitä näköjään niin paljon, niin nyt se sitten niinku tulee sitä. Hehe. Nää kaksi vikaa, kun mä oon vasta tuon. Miksi tää on totta? Kerro kuvastin kennomatkaan. Toi on totta. Damn! Moi. Damn! Mä oon boomer. Siis doomer, en boomer. No niin. Bro. Kuusiks tää? Niin. Bro. No niin. Mitä mä tarvitsen? Tää on totta. Onko ne niin uusiksi? Nyt on tää nimi, jonka mä keksin. Mä en edes tiedä, onko tää oikea nimi. Bro. Ok, no niin. En tee sitä. Niin uus. Sinun pitää kertoa sulle vitsi nyt. Mitä? Mun pitää kertoa sulle vitsi nyt. Mitä? Mun pitää kertoa sulle vitsi nyt. Miksi toi Cinderella juoksi karkuun palloa? Eiku siis mitä voi vitsi? Miksi Harja myöhästyi töistä? Mistä minä tiedän? Koska se overswept. Ohohoho. Onko toi vitsi, kun oli mullekin ihan sika tyhmä? 3. Anna seuraava. Otetaan toinen. Okei, missä on tää? Missä on Tokio? Ottakaa hetki. No niin, missä täällä on se? Tokio. Mä painan tossa. Ai, sun pitää painaa näitä. Niin. OMG, Tokio on pieni. Mä en saa näitä kaikki.